Millaisia videoita Kossu tarvitsee massia? Miksi lopetti videoiden teon? Koska uusi video? Onko Kossu kuollut kun ei videoit? Hei taas, on täällä. Okei, sori, en mä tiedä yhtään mikä toi intro oli, mutta joo, mä tein nytten tämmösen videon, missä mä kerron, että mä alan taas tekemään videoita. Mä en yhtään tiedä kauan siitä on, kun mä viimeksi tein videoita joku pari kuukautta sitten. Ja mulla on nyt tämmönen parta ja viiksi homma menossa. Mä en tiedä, että onks mä ikinä videolla ollut parta ja viiksi. Että kertokaa, miten mieltä pidätte. Mä veikkaan, että kukaan ei tykkää sanoa, että aja ne pois, mutta en aja, koska muuten mä näytän mun mielestä ihan vielä typevämmältä. Mut joo, tää on tämmönen lyhyt video, missä mä niinku kerron vaan, että mä oon nytten palannut. En tiedä yhtään, kuinka monta tyyppiä teitä nyt tulee katsoa tätä videoa, että jos oot uusi tai jos oot vielä, niin laita tykkäys ja painakaa sitä kellon kuvaketta, niin me saatte ilmoitukset aina kun mä uppaan nyt, kun mä alan uppaamaan taas. Ja kiitti kaikille, jotka katsoo tätä videoa. Ja myös mitä otsikossa lukee, niin mä teen tossa kohta, nytten pian näette mun asunnon esittelyvideon, koska mitä kaikkea tässä on tapahtunut, niin mä muutin omaan asuntoon vihdoin. Ja mä tässä näytän teille, minkälainen tää mun ahdas kämppä on. No ei tää hirveen ahdas, mutta ei tää hirveen isokaan oo. Mut joo, ja ennen kuin me mennään siihen, niin jos teillä on jotain kysymyksiä, mitä niinku esimerkiksi vaikka tähän asuntoon liittyen tai muuten vaan muhun liittyen, niin pistäkää tonne kommentteihin kysymyksiä, koska mä ajattelin tää Q&A-videon, niin mä otan tän videon kommenteista niitä kysymyksiä. Ja jos joku pistää jonkun hyvän kysymyksen teidän mielestä, niin laittakaa tykkäys siihen kommenttiin. Mutta joo, että ei tässä mitään muuta, etenköhän mä nyt näytä teille tän mun hienon asunnon jotenkin. Sori, mä en oo hirveen hyvä kuva niinku kameran kanssa. Mä en oo tottunut tämmöseen. Okei, eli tässä on mun hieno etuovi, mistä tullaan sisään. Tässä on jotain takkeja ja tyhjiä laatikoita, millä mä niinku en tee mitään. Tossa on mun hienot kengät. Wow, mulla on vaan yhdet kengät ja muuta mä ostan lisää. Ja sitten tässä on yksi lipasto ja sitten tässä on kello, minkä mä ostin. Ja sitten hieno T-Rex Pop-figure-homma, minkä mä ostin Helsingistä. Okei, ennen kuin me mennään niin kuin tonne päin, niin katsotaan tässä mun hieno vessa, pyyhkeetä. Vessa. Tää on aika iso tää vessa, niin kuin. Mä en tiedä, että okei, näette kuin awkwardilta mä näytän. Mut joo, niin tässä on mun vessa. Ei tässä mitään muuta. Tää on vaan helvetin iso silleen, niin kuin mulle, koska mä oon niin pieni kokonen. Okei, ja sitten tästä päästään niin kuin tähän pääalueeseen, missä mä oleskelen. Ja mitäs tässä hieno lamppu, mikä mä oon ostanut. Mun hienoja tauluja. Kertokaa, miten mä otatte tauluista. Mä ainakin tykkään näistä tauluista. Tässä on mun TV, millä mä oon pelannut monta vuotta. Montahan vuotta mulla on ollut toi TV varmaan joku 7 vuotta nytte. Että mä hankin pian uuden TV, älkää siitä huolikko, jos tossa on se TV-taso ja mun pleikka. Ja sitten mä pian mun mikrofoni tämmöseen hyllyn päällä. Mä oon pitänyt tätä koko ajan, niin mulla on tämmönen Pro-setupi tässä. Ja sitten tossa mun hieno pöytä ja kaikkea tällaista. Niin ei siihen tarvi paljon mitään muuta kuin tommosen pienen hyllyn mikrofoni ja pop-filterin ja leikkaohjaimen. Ja tässä on mun hieno sohva. Ja sitten mun sänky, tietokone, millä mä editoin tätä videotakin. Että joko mä pleikalla tai tuolla koneella editoin. Sitten on mun yöpöytä, missä on täällä niinku turhaa sellään esim. Omenemahun purkki, tuuletin ja sitten Pringlessä. Se on niinku aina ton näköinen toi pöytä. Okei, tässä on toinen taulu, mikä mulla on. Tossa on tämmönen hieno pingviinitaulu. Ja tässä on mun lempparitaulu kaikista. Kattakaa miten söpö se on. Joo, tää on mun lemppari niinku taulu, mitä mä oon ostanut. Et mulla on tämmönen hieno 3 taulua, kertokaa mitä mieltä ootte. Ja sitten tossa on tabletti ja sitten tuoli, millä mä pelasin silloin, kun mä asuin vielä omassa kotona. Tai niinku en asunut yksin, mä istuin tuolla, nyt mä pelaan tuolla sohvalla. Siis mä en pelaa tuolla sohvalla, mä istun siinä. Ja sitten tässä on mun keittiöhomma, mulla on vedenkeitin ja sitten kaappeja, missä on astioita ja sitten jotain hernekeittoa paljon ja nuudeleita, mitä nyt sillä eletään. Ja sitten mulla on omenamehupurkkeja ihan liikaa ja sitten mä sen pilttiä tossa ja sitten pitäis toi peste ja sitten taas tämmösen kone, mikä on kätevä. Ja mulla ei oo mikroa. Se pitäisi hankkia jossain vaiheessa. Sitten täällä on kaapessa vaan niinku mausteita ja kaikkea sellaista, että ei tässä hirveä mitään ihmeellistä oo. Ja sitten tässä on mun jääkaappi ja niinku ei tässä hirveä mitään ihmeellistä oo. Mä tein Italian pataa ja sitten
voita. Wow. Ja sitten kaikkea niinku millä mä nyt elän. Sinappi, eilen mä söin näitä hyviä lihapullia, mistä Sanne ei tykkää, niinku nää. Ja sitten niinku sinappi on hyvä kombo, että suosittelen, niin sitten margariini ja... Tää on jääkaappi, en mä tiedä, kai te ootte ennen jääkaapin nähnyt, mut joo, tää video oli niinku tässä näin, että en mä tiedä, että mä nytten tein jossain vaiheessa videoita, ehkä, että pitäkää hauskaa siellä jääkaapissa, että muistakaa pukea tarpeeksi päälle, mut joo, heippa. Okei, sori. Totta, sitä kameraa ei mennyt rikki.